Tervehdys ja hyvää päivää. Ja tervetuloa Järvenpään Haarajoelle Mäntytielle. Täällä olisi tarjolla yhdessä tasossa suuren suuri ja aika hieno omakotitalo. Lähdetäänpä kiertämään. Tässä meillä olisi vallan mainio ruokailutila. Niin kuin huomaat, tähän mahtuisi sitten pitempikin kuin 6 henkeä. Keittiö olisi sitten vieressä, saisi kaiken ruuan hyvin nopeasti ja aika lämpimänä suoraan pöytään. Keittiön vieressä on se, mitä pitää olla, eli oikea, avara, iso pyykkistudio. Täällä on erillinen uloskäynti, hanavalmius, jos on pienet jalat ja suuret tassut, ne saa huolettua tässä. Kaappitila, ylinkylin, koneet, altaat, kaikki. Ja se, mikä on tässä parasta, on sitten tämä. Jos haluat oikeasti tilaa siihen ompeloimiseen, se on tässä. Mahtuu koneet, näet kankaat, joka puolesta tulee luonnonvalo. Tässä on hyvä tehdä ja harrastaa. Ja mikäpä tässä on nauttia. Isosta olohuoneessa, isosta ikkunasta pääsee seuraamaan kaikki 4 vuoden aikaa lunta. Koko tila aukeaa tälleen mukavasti. Hyvää avaraa tilaa. Ja takkahuone. Täällä on kerrankin riittävästi tilaa. Ja täällä toisella puolella sitten ihan oikein kotikylpylän kokoinen kotikylpylä. On ammetta, tuplasuihkut, ikkunallinen sauna. Kaikki mahtuu tänne kerralla kylpemään. Ja jos pitempään viihtyy, on vielä telkkari, mistä katsoo kauniit ja rohkeat. Täällä kyllä viihtyy. Ja nyt, ootko kätevä? Pitäisikö tehdä jotakin? Täällä on siihen se mahdollisuus. Lähes 54 lattia lämmitettyä tilaa. Tehdä, touhuta, autonosturit valmiina, kompressorivalmius, juoksevat vedet, täydellinen paikka tehdä ja harrastaa. Täällä teitä odottaisi hyvin hoidettu, hieno omakotitalo yhdessä tasossa. Ja jos haluaisit oikeasti tulla tänne tapaamaan, tervetuloa. Soita 050 30 19016 ja Tero-Pekka Lehtonen sulle vastaan. Sovitaan tapaaminen. Tervetuloa.